Käykö täällä hoivakodissa joulupukki? Ei ole näkynyt. Ei, eikä ole tonttuakaan. Ei, onhan täällä tontut käynyt, pikkuset tontut. Voi hyvä ihme sentään, kun on mukavia. Koululaisia, semmoisia 8-vuotiaita ja vielä pienempiäkin. Mitäs ne pienet tontut tekee, kun tulevat tänne? Ne laulaa. Ne laulaa ja sitten ne koululaisetkin, niin ne oli kirjoittaneet joulukortin kaikille meille. Ja sitten kun ne oli lähdössä, niin ne jokainen toi sitten, kelle halusi, niin antaa sitten kortin. Sitten mä näin, kun se oli semmoinen oikein mukavan näköinen pikkupoika, niin se katteli kaikkia meitä mummuja. Sitten se tuli siihen mummuun. Hyvää joulua! Se oli niin totisessa. Ja se oli oikein nätti kortti, minkä se laittoi mulle sitten. Niin, että näin meitä sitten vähän höpsötellä. Mitä kaikkia leivotte jouluksi? Noita lusianpiparkakkuja ja mitä nyt siinä sitten... ne on niitä ruskeita piparkakkuja. Ne on niinku siirappileipiä. Ne on sellainen nimitys, että kun ne on lusianpiparkakku nimeltä ja se on minusta niin hieno. Mä olin sen kansakoulun taloustunnilla, kirjoitin sinne ylös sen resepti, mutta ne on täällä sitten se resepti, että miten niitä tehdään. Joo, meillä on semmoinen leipomisryhmä ja minäkin olen siinä. Meillä on kaiken näköisiä pullia ja kakkuja siellä on tehdään. Se on tuossa nelospaikassa. Nyt on vähän semmoinen pikkasen haikea mieli, kun mähän pystyisin tekemään kaikkia huusollia, mutta mä pystyn nyt niin hyvä tekemään perunalaatikkoa ja lanttulaatikkoa ja pikkuleipiä ja kaikkia tuommoisia, mutta nyt mä eilenkin ajattelin, onpa se hyvä, että mä menen valmiiseen pöytään. Ei tarvi mitään ajatella, täälläkin pidetään huolta. Mä tykkään olla, tää on mun kotini. No, onko teillä muita tärkeitä jouluperinteitä ollut? On se, että tietysti se pukki piti tulla ja sitten sillä saattoi olla tuttu turkki päällä. Turkki päällä? No niin, kun se, en minä tiedä. Nehän kääntää sen nurin päin ja se oli kuitenkin tuttua, siis lapsena. Mutta niin onhan niitä täälläkin sitten noin, mutta se riippuu näistä hoitajista ja näistä. Et sillä lailla. Kun menet kylään joulupäiväksi, niin onko siellä niitä oikeanmakuisia? On, on. Juu. Oikeanmakuisia. Minä osaan, niin se on. Marianne on niin hyvä talousihminen, hän tekee kaikki. Hän on multa saanut ne reseptit ja hän tekee aina niitä. Jos ei muista, niin hän puhelin on sitä varten, että hän kysyy aina. Hei, kuule mummi, miten se tehtiin? Meillä on hyvin läheiset välit Minian kanssa. No, tytär toi, se oli toissa päivänä, niin tommosen amaryllyksen. Siinä on 7 kukkaa. Se on upea. Oi että. Se on, tulee heti jouluneolo, kun sitä katselee. Laulelevat sun.